Se, mikä kiinnostaa suomalaisia, on ydinaseet, ja sitä ei ole rajattu pois DCA-sopimuksesta, mutta tällä hetkellähän meidän laki kieltää sen, että Suomen maa-alueelle tuotaisiin ydinaseita, mutta pitäisikö nämä aseet sallia Suomessa? Ja otetaan kyllä ei-kierros. Jutta Urpilainen. Ei. Alexander Stubb. Kyllä, ja nimenomaan pysyvästi. Ari Harkki. Mikä laki meillä on? Jussi Halla-aho. Olisi kovin onnetonta, jos meillä lainsäädäntö sitten asettaisi esteitä. Pekka Haavisto. Kukaan ei ole tarjonnut susaseita, Suomi ei ole pyytänyt susaseita keltään. Ari Essayah. Se lähtee sieltä siviiliyhteiskunnan tarpeista, eli nopeasti tuoda USA:n verodollareita ollaan valmiita käyttämään. Tämä kaikki on niin kuin Suomen vahvuudeksi ja tarkoitettu meidän. Kiitos, tiivistetään puheenvuoro. Li Andersson. Niin minun vastaukseni tähän kysymykseen on ei. Kiitos, tiivistetään puheenvuoro. Ja nyt Mika Aaltola tähän peruskysymykseen lyhyesti. Sallitaanko ydinaseet edes hetkellisesti Suomen maaperällä? No, kysytään heiltä sitä. Kiitos, Jussi Halla-aho. Tässä on erittäin vissi järki. Haluan sanoa Jussille, että meillä on voimassa oleva lainsäädäntö, joka estää ydinaseiden tuomille, koska olet tarjoamassa. Kiitos. Ja nyt siirrymme eteenpäin. Puhumme itärajasta ja maahanmuutosta.